Tervetuloa tähän tekniseen oppaaseen, joka käsittelee laitetta 18650 Secador HS01. Olemme Kelatos Informática, teknisen korjauksen asiantuntijoita. Noudamme laitteesi kotioveltasi, teimme ilmaisen diagnoosin ja lähetämme tarjouksen ennen korjausta. Ei puheluita, ei matkustamista. Toimimme osoitteessa Kalle Joaquin Maria Lopes 26, Madrid. Kätevää, läpinäkyvää ja ammattimaista. Linkki kuvauksessa. Nyt tarkastellaan ongelmaa, jossa 18650 Secador HS01 lämpenee, mutta ei puhalla ilmaa. Tämä voi johtua useista syistä, kuten tukkeutuneesta suodattimista tai viallisista komponenteista. Jos laitetta ei korjata ajoissa, se voi vahingoittua lisää ja korjaus tulee kalliimmaksi. Tarvitsemme seuraavat työkalut: ruuvimaisselin, pihdit, uudet varaosat sekä puhdistusvälineet. Ensimmäiseksi avataan laite varovasti. Käytä ruuvimeisseliä irrottaaksesi kaikki tarvittavat ruuvit. Ole varovainen, ettet vahingoita ympäröiviä komponentteja. Kun laite on auki, voimme paikantaa viallisen komponentin. Tarkista, onko moottorissa tai tuulettimessa näkyviä vaurioita. Jos komponentti on rikki, irrota se varovasti pihdillä. Muista katsoa, miten kaapelit on kytketty, jotta osaat liittää ne takaisin oikein. Jos tämä tuntuu tässä vaiheessa liian monimutkaiselta, muista, että Kelatosilla noudamme laitteesi kotioveltasi ja palautamme sen korjattuna. Kun uusi komponentti on paikallaan, varmista, että kaikki kaapelit ovat kunnolla kiinni. Sulje laite varovasti ja kiinnitä ruuvit takaisin paikoilleen. Tarkista lopuksi, että laite toimii oikein ennen kuin käytät sitä. Jatkuva huolto on tärkeää, jotta ongelmat eivät toistu. Puhdista suodattimet säännöllisesti ja varmista, että laitteessa ei ole pölyä tai likaa. Näin voit estää tulevat ongelmat ja pidentää laitteen käyttöikää. Jos et halua ottaa riskiä laitteesi vahingoittamisesta, Kelatosilla noudamme, korjaamme ja toimitamme sen kotiisi kaikkialle Suomeen. Linkki kuvauksessa.